Jaha, huomenna. Syksy ruppee tulee. Lehtipuusta tippuu. Se on torstai huomenna. Lähet tähän töihin päin. Ajelen. Kosteita on, mutta lämmintäkin kyllä. Nurmi on tuossa niin pitkä. Ei palana tänään kesänä tuota nurmi. Missä se aatopa? Mersu sinä pyytteettömästi. 18, kun se näyttää tuo mersun niin lämpötilä. Taitaa olla enemmän, lähempänä 20. Usvo on ja lämmintä on ja märkeä on. Oikee on. Voi töihin päin. Pysyisikö tuo tuossa tuo puhelin? Tattu kamera puhelin se nyt on. Uuden hatussa. Joo, lähdet tähän pörryyttä. On kyllä semmonen hikimaja ilma ollut viime päivinä. Onnes on tuo lämpöpumppu sisällä nyt. Sisällä kai ne yleensä on. Tietysti vois katse ulos silloin, että viilentys vähän keli. Sillä on hyvä viilennellä vähäsen, niin ei tarvi ihan hikipiässä muuta. Tuossa on lyöttetä lentää mersumeitta. Joo, se murto, vilmamurto vielä. Seppän kanssa loikki aika hienosti. Kulttoo tuli. Montako kertaa se paranti sitä Suomen ennätystä? Kahdesti vai kolmesti? Hieno juttu, että tuli nyt se onnistuminen. Onnistuminen kyllä nyt. On siinä kova urheilija on. Aina tykänä kyllä siitä. Perkele tätä usuffo. Näin kun mennään meitä. Niin pitää tuon nurmen leikkuu yrittää kyllä hoitaa tos poikki. Joten niin on jäänä tuossa, ei oo kiinnostanut. Varsin niin näin kuuvasti iltapäivästä kun töistä tulee. Ei kehtois millään. Miten se tuo lasi huurattu? Missä pojan näistäkin loppuna? Kai, no nyt semmoseks. Kaikki on loppuna. Tuttua, niin tuttua tietä tuossa kohti kaupunkia. Aarinkokki on niinku nousemisvaiheessa. On yöllä pimmetä, illalla. Tai yöllä kävi kusa-asemassa, niin ihan pilkku pimmetä kyllä pihalla on. Kyllä se äkkiä tuo Suomen kesä ohi ja taputeltu. Perkele mikään kivi siinä. Tällä mitähän tuo vielä on, että syksyä se ruppee olemaan. Kosteet huomioon. Ruppee lehtipuusta irtoamaan vähitellen. Siellähän nuo koivut ihan vihreinä, mutta se on meidän pihassa joten niin hirmu aikas se oksentainen lehtensä poikki. Aitakinhan tuossa leikata pitäisi. Taian jätteet täältä syksyä sen kyllä.
kaupunkia niin paljon, että kaava vanahetu kyllä. Lapset tykkää kyllä kovasti tuosta itse tehdystä marjamehusta. Samat saatanan kotterot aina roikkuu kyllä tuolla takapuskurissa.